Moikka kaikille! Taas tavataan OO in Finland. Okku on Suomessa. Tänään haluaisin näyttää mun kesän lempiharrastustani. Ehkä osaat arvata, mikä se on, koska mun kädessä on korit. Kyllä, se on sienen poimiminen eli sienestäminen. Otan 2 koria, yksi on iso, jos löydän paljon tatteja. Sitten mulla on muovipussi varalla. Menen sienien poimimaan mun kameramieheni kanssa. Anna hänelle hymyi rohkaisuksi. Hän ei usein tule mukaan ja meillä on myös pitkä kävelyretki. Me kävelemme noin 5 minuuttia yli naapurin pello meidän mökiltä metsään. Matkan välillä katselemme metsän kauniita asioita, kauniita puita, pieni kaunis puro. Vaikka muurahaisen pesä, jossa on paljon muurahaisia. No niin, ensimmäinen herkutatti löytyi. Ja toinenkin. Ahaa, 2 tattia. Ja vielä 2 nuorta. Poimitaan. Voi ei, huono tatti. Madot tykkäävät syödä niitä. Sen takia leikkasin pois. Tämä on joku häperö. En koskaan vielä syönyt Suomessa. Se on niin paljon metsässä. Kolme isoa tattia. No niin, ne ovat vanhoja, mutta jalka vielä, jos ne ovat hyviä. Näytän metsää, jossa käymme. Se on kaunis. Pitkiä puita. Maassa on vihreää, pehmeää sammalta ja mustikoiden varpoja. Näetkö jotain tuolla? Kyllä, kyllä. Se on minä poimimassa sieniä. Lyhyessä ajassa
mutta saimme aina paljon sieniä. Pieni kori on melkein täynnä ja iso korinkin on puoliksi täynnä. Kauniita kantarelia. Katso, sen jalkaa. Se on ihana. Tämä on vanha. Jätän tänne. Annan kasvaa seuraavaan kertaan. Tämä on jäkälä, joka poro syö. Näyttää kauniilta. Näetkö, mitä punainen? Se on puolukka, joka on yksi monista marjoista. Poimin puolukoita, niin teen videon. Katso, mitä löysimme. Kyllä, iso musta torvisienen ryhmä. Se on mahtava. Jaksaatko poimia kaikkia? Mutta poimitaan. No niin, mun pitää oikein istua. Tiedän, että kestää kauan poimia. No niin, mun on pakko vähän venutella. Ja enkä leikannut vielä sienien jalkoja. Sen voi tehdä myöhemmin. Ennen me pelaamme mökille. Matkan välillä poimin koivun punikkitatteja ja haavan punikkitatteja. Lasken, että kuinka monta tatteja mun ympärillä löytyy. Lopulta olemme mökillä. Vähän väsynyt, mutta oli mahtava retki ja saimme paljon sieniä. Täynnä 2 koria ja muovipussi. Vielä tylsä homma edessä. Se on puhdistus, mutta mun on pakko tehdä sen kuitenkin. Toivottavasti tykkäät meidän retkistä. Kommentoi, anna neuvoja ja peukku. Tavataan taas seuraavaa videoa. Moi moi!